No niin, sitten on tilanne se, että me soitamme yhden biisin. Pitikö me näyttää Asmolle jotain? Yksi biisi tulee. Kiittää meitä. Kiitos kannatuksesta. Mutta otetaan tähän tämmönen iloinen, niin jaksaa sitten taas syödä, kun on pomppinut kunnolla ja kaikkea. Joku juo, toiset ei syökään ehkä, mutta sitten jaksaa juoda. Joo, yksi biisi. Mullakin on ollut joskus moottoripyörä. Ei ole enää, mutta se oli kiva. Ja moottoripyörä, se on sitten aina just semmonen, kyllä te tiedätte. Mutta tästä tulee nyt semmonen heavy versio. Ei, ehkä. Ota semmonen heavy. Missä sun hiukset on? Okei, lähtee. Harley Davidsonin, sillä ajelen iltaisin. Varmaan lähtis tortista käyntiin. Kato, pyörä on 1000 kuutioinen, satula tiikerin nahkainen. Karvoitus pistää pyörälle sunkin pää. Joukossa voimistuu, kun hauis hihassa pullistuu, niin kampiakseli huristuu, ja neidon nänni mun selkäni vasten puristuu. Moottoripyörä on moottoripyörä, skooteri on lälläripyörän, namusia naisia katsastan, moottoripyörällä ratsastan. Moottoripyörä on moottoripyörä, skooteri on lälläripyörä, namusia naisia katsastan. Moottoripyörällä, moottoripyörällä, moottoripyörä ratsastan. Moottoripyörä on moottoripyörä, skooteri on lälläripyörä, namusia naisia katsastan. Moottoripyörällä ratsastan. Moottoripyörä, moottoripyörä, skooteri on lälläripyörä, namusia naisia katsastan. Moottoripyörällä, moottoripyörällä, moottoripyörällä ratsastan. AK Playboys kiittää. Kiitos tästä. Ilta jatkuu. Eikä tässä vielä kaikki? Niin kuin Asmo varmaan sanoisi. Eikö mahtavat aplodit näille ihanille miehille? Haloo!